Koota leimahtaa se jotain. RDD! Hei, mitäs True Bomber? Vittu minä pommitan sut. Se on sisällä nyt. Pillu. Mä vaan vittu tutkin missä on paras hiilä. Oi vittu saatu. Mulla on muuten vieläkin tekemättä se kohta sitä Paulista sen MPM:ssä. Hyvät siis. Onko sustakin se? Voi vittu. Ei tarvitse. Miten privaattivideo? Porno sitten. Vain meitä varten. Vain dahlia varten. Nakit silmille. Kenen näki kylmiä? Mitä tässä lukee? RDD! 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 Random konni vaan huutaisi. RDD! Vittu, miettikö sitä? Vittu onni jossain hautajaisissa. 236 RDD! Rakennetaan iikulu saata. Rakentaa lumia. Meille tie. Mitä vittua jäbää? En mä taida. Ei. En mä halua nähdä. Ui vittu! Mutta kohta räjähtää saatana. Hienon temppu yritä. Ei roskata luontoa saatana. Niin, poltetaan todisteet. Joo. Happea todisteet. Aatteri yhtään ei ole. Minä kyllä laskee 5 päälle, kun mä... No laskaa tosta noin. Se on 10 metriä tommoista mukavaa mäkeä, se on semmonen 20 metrin pudotus sinne kallioon. Ei oo 20, se on aika 5. Meppä kattoo tonne noin. Siellä. Mä menin tonne. Missä se on aika kun pois? Vittu tullaan kesällä tänne, pitää olla lähdössä. Ne voi ajaa mopoilla kesällä. Niin, mäkin tuun mun tunturilla sitten tänne, sillä crossitunturilla. Bongi jäps, Ari okei? Ei. No mäkin vaan. Tää tahti. Beautiful ass. Mitä meidän GT-tyttö jiksu siellä? Mitä se puhaltaa? Damn, vittu! On vähän kuumaa. Ei toi sammuu kohta. Mikko sun Hei jumala! Bensaa! Älkää nyt. Saari, vaihtaako takkeja? Tää on kylmä. Jiksu liikset, ei kun lihapulle. On tästä viimaa. Oh, kävelä. Vittu kun lihapullia! Sinne vaan. Hyviänä varmaan vielä. Lähdet krusti mun lihapullia. Lihapullia, John. Hei, meillä on oikeesti kohta pola täällä. Mulla on vielä lisää veidejä tuo traktorissa. Torni. Lava vedetä. Uskaako mä syödä? Monta deviä ja bensaa. Näet kuvat. Mä oon kuvannut täällä jo 2 tuntia. Oot ottaa ihan kuvia.